Minä olen Kimmo Kumpulainen, toimin opettajana 14 vuotta ja nykyään toimin arviointiin erikoistuneen Skills Up Oy:n toimitusjohtajana. Arviointi määritellään laissa ja opetussuunnitelmassa parilla eri tavalla. Toinen näistä on se loppuarviointi, päättöarviointi, ja ammatillisella puolella puhutaan osaamisen arvioinnista. Ja se on tämmöistä, kuinka hyvin asiat on sillä hetkellä kokonaisuudessaan hallussa, ja se yleensä arvioidaan numerolla tai sanallisella arvioinnilla, ja useimmille tulee mieleen tästä todistus ja arvosana. Ja toinen puoli arvioinnista on sitten oppimisen arviointia, mikä on enemmän sitä, että mitä päivittäin tapahtuu, mikä on sun tämänhetkinen taitotaso, mitä sä osaat, mitä sun pitäisi tsempata, mikä on sun tavoite, miten sä voit oppia. Eli arvioidaan sitä, että miten asiat menee, mitä seuraavaksi. Eli se on sellaista ohjaavaa, kannustavaa arviointia. No, oppimista on hyvä arvioida monestakin syystä, ja eikä pienin niistä syistä ole tietenkään motivaatio. Eli käytännössä se, että sä itse huomaat, että jos sä teet jotain, niin sä menet eteenpäin, niin se on jo hirveän hieno asia. Ja tietenkin, jos vielä joku muukin huomaa, esimerkiksi opettaja, asiantuntija, että sä kehityt jossain ja antaa sulle palautetta ja kertoo, että hieno homma ja tässä menet eteenpäin, niin se tsemppaa vielä entistä enemmän. Eli se on yksi syy. No, toinen on sitten nuoret, alle 25-vuotiaat. Niille ei ole aivot vielä kehittynyt niin pitkälle, että ne pystyisivät pohtimaan hirveän pitkälle tulevaisuuteen liittyviä asioita. Joten jos mulla on joku arvosana esimerkiksi, mikä tulee joskus jouluna, keväällä, niin tämänhetkinen tekeminen, niin sitä on hirveän vaikea liittää siihen, että mä saan joskus sen palkinnon. Vaan pitäisi enemmän olla tässä reaaliajassa nykyhetkessä, että missä mennään nyt ja mitä seuraavaksi. Ja toinen sitten tämmöinen arviointiin liittyvä syy on se, että hyvin valitettavan usein opettajille jää semmoinen moodi päälle, että he antaa uutta tietoa, sitten tulee tehtävä ja koe, ehkä harjoitus, uutta tietoa, harjoitus. Niin silloin se vastuu siitä etenemistä on opettajalla, ja käytännössä silloin se arviointiosio, jos jää pois, niin se opiskelija ei missään vaiheessa pysähdy, että mitä mä osaan, mitä mun pitää tehdä, eikä se opiskelija ota sitä vastuuta siitä omasta oppimisestaan, jos ei välillä pysähdytä pohtimaan, missä mennään. No, arviointia on tutkittu paljonkin. Viimeksi nyt tuli 2015 vuoden lopulla hyvä tutkimustulos siitä, että arviointi ohjaa hirveästi sitä toimintaa. Eli käytännössä, jos sua arvioidaan nyt vaikka paikallaoloa, niin sä kiinnität siihen huomiota. Jos taas kiinnitetään huomiota vaikka vuorovaikutustaitoihin, niin sä kiinnität siihen huomiota. Ja toinen tulos, mikä on se, että ihmiset muuttaa omaa toimintaansa siihen suuntaan, että jos sua mitataan kokeilla, niin sä valmistaudut kokeisiin. Päivää ennen luet hirveästi, pistät tiedot siihen, ehkä unohdat. Mutta sitten jos se on enemmän sitä jatkuvaa arviointia, niin sun energia opiskelijana kiinnittyy siihen päivittäiseen toimintaan, mutta se ohjaa myös yhtä paljon sen opettajan toimintaa, että se alkaa kiinnittää päivittäin siihen vaikka nyt vuorovaikutukseen huomiota.